rallin maailman mestari. Ja sit meitsi. Ja mites tähän päädyttiin? Uskokaa tai älkää, mut mä slaidasin vaan Kallelle rohkeasti DM:ää ja... Ja se ei vastannut. Saattaa olla, että sillä on kiireitä. Mutta onneksi mä tunnen yhden tosi hyvän wingmanin, joka vähän jeesi. Pitäisikö jännittää? Ei mitään syytä pelätä. Alkaa olla tuolla toippuna päästä. Paljon oltiin! Täällä vaikuttaa vähän pitkittää. Se oli kova nättiä. Kiitos!